Terveiset Espoosta Pirttimäen ulkoilualueelta ja tervetuloa uuden videon pariin. Se on kuulkaa 4.5. lauantai ja tänään juostaa Bodom Trail. 12 tai 21 kilsaa, meikäläisen tapauksessa ehdottomasti 21. Kävelin just semmoisen kilsan puolitoista tuolta automuseon parkista tänne. Hyvät alkulämmöt oli siinä. Nyt lähdetään etsiä osallistujamateriaalia ja tsekkaa, että mitä kaikkea täältä löytyy. Moi. Mistä mä tiedän mun numero? Mä voin katsoa sitä. Itkonen? Joo. Varmaan jostain sähköpostia näkyy, jos mä arvaan. Mutta... Harri 1251. Kiitos. Tuolla. Numerolappu löydetty ja vähän jengin kanssa höpötelty tässä. Nyt tuossa ne 40 min saa lähtöön, niin ajattelin syödä vielä banaania ja sit mun täytyy mennä tuonne varustesäilytykseen ja viedä mun laukku sinne. Ja sen jälkeen mä alankin kuulkaa oleen valmis. Mut käydäänhän vielä pikkasen tsiigailee pintapuolisesti, että mitä kaikkea tää tapahtuma-alueella löytyy. Sitten laukku varustesäilytykseen ja tosiaan tuossa numerolapussa on tämmöinen ylimääräinen lipari, joka laitetaan tähän laukkuun, niin sit sillä sen saa ilmeisesti takaisin. Ja tänne nää jätetään. Kiitos. Sinne jäi laukku säilytykseen. Puoli tuntia lähtöä. Nyt mennään vielä hetkeksi höpöttelee ihmisten kanssa ja katselee tuota tapahtuma-aluetta. Vartti ensimmäiseen lähtöön, joka on siis niin sanottu kisalähtö, kovien juoksijoiden lähtö. Mä ajattelin sen katsoa tossa ja kuvata ja sen jälkeen tosta lähdetään, olikohan nyt niin kuin muutaman minuutin välein jossain 30 hengen ryhmissä, niin ajattelin siinä suht pian niin lyöttäytyy porukkaa ja lähtee reitille nautiskelemaan. Keli on ihan mieletön, tuulee aika paljon. Hyvä vilske täällä, hyvä meininki, ihan älyttömästi höpötellyt jengin kanssa. Olette tullut katsojat moikkailee ja tsemppailee ja muuta. Kiitos siitä. Mut joo, nyt vartti odotteluun, fiilistelyyn ja sitten niin, sit lähdetään. Se olisi 5 minuuttia ensimmäiseen lähtöön. Mennään katsoa, miten kovat jätkät lähtee juoksemaan. Sitten täällä on väkeä paljon. Tänään kaikki täällä tekee. Seitsemän, kuusi, viisi, 4, 3, 2, 1. Hyvää matkaa! Lähtö on tapahtunut, sit mennään!
Hyvin menee. Sopia toistus. Reilu 5 kilsaa täynnä ja sinänsä ihan hyvin menee. Klassinen lähdöstä liian kovaa, mutta tossa on reitin ekat 2 kilsaa muutenkin todella juostavaa sileätä pätkää. Niin ehkä sekin on osa syy. Ja mukava huomata, että viime viikonlopu maratonin jäljiltä niin jalat on vielä kyllä siis aivan tyhjät. Tulee pitkä reissu, mutta ei se mitään. Mennään rauhassa. Tai niin rauhassa kuin nyt maltetaan. Reilu 6 kilsaa täynnä ja nyt taidetaan tulla retken ekaa huoltoon. Äänestä päätellä. Hirvittävä meitä. Mennään tsekkaan mitä siellä on. Tarjolla! En pysähtynyt, nyt oli alamäki. Meininki oli hyvä. Oi, oi, oi. Kahdeksan kilsaa täynnä. Pakko ottaa yksi geeli, jos se vähän jeesaisi. Kymmenen ja puoli kilsaa. Tuntia vartti. On raskasta. Todella raskasta. Ei tuu tänään kyllä yksikään metri kevyesti, mutta ei se mitään. Mennään sille kun mennään. Askel kerralla. Tänä otiskel. Sikäli mikäli mahdollista. On se mahdollista. Ihan just tullaan tohon tapahtuma-alueelle ja se tarkoittaa sitä, että ensimmäinen luuppi on juostu, joka on noin 12 kilsaa. Ja sit lähdetään toiselle luupille, joka on 9 kilsaa. Tässä saa tosiaan valita, että meneekö maaliin vai jatkaako toiselle kierrokselle. Me valittiin vasen kaista, eli me jatketaan toiselle kierrokselle. Tai ei kierrokselle, vaan toiselle loopille. Se on eri reitti. Tommi Lintala siis päivän nopein 21:ltä. Tunti 31 minuuttia. Ja 7 sekuntia Tuomas Kari. Thank you.
Siinä oli toinen huolto, mutta ei jäty siihenkään. Mulla on vielä ihan reilusti juotavaa liivissä, niin ei mitään hätää sen puolesta. Ei meinaa jaksa enää tasaisen liivasta. On raskasta. Todella raskasta. Tästä tulee pitkä 9 kilsaa. Uskokaa pois. Ai ai, sit ryvetään. Tähän asti mä oon tullut aika lailla kuivilla tennareja, mutta en mene tästä eteenpäin. Kattokaas tätä. Ihan turha väitellä enää. Se on kyllä ihan totta. Tää loppu on nimittäin kaikki aika väitellä. Jep. Joo, nyt on märkää ja mutaa tarjolla todella paljon. Ilmoista ylämäkeä ja alamäkeä ja nyt mennään taas mutavälliin. Oi, oi, oi. Ai että, viilentää ainakin kivasti. Oikein kiva. Täällä on tää tokaluuppi kyllä niin teknistä, mäkistä, mutasta ja hidasta, että täällä kannattaa ehdottomasti se ensimmäinen kierros niin vetää urku auki. Se on niin paljon juostavampaa. Ei sillä, että mä jaksaisin enää juostakaan, mutta tuli vaan mieleen. Joi, joi. Todella hyvä. Juostavaa pätkää. Todella pitkää. Jaksahan mä juosta. Ainakin alamäkeen. 16 kilsaa täynnä, eli se olisi semmonen kevyt vitonen maaliviivalle. Ei paha. Täällä onkin kolmas huolto. En mä kyllä vieläkään tarvi mitään. Ei muuta kuin painetaan ohi vaan. Ei kiitos. Kiitos. Vitsi, että on nättei maisemmin. Oi että. Kyllä kelpaa. Todella jees. Aivan älyttömiä mäkiä. Ainakin ne tuntuu siltä tässä kohtaa. Jossain vaiheessa nekin loppuu. Tuon yli. Todella kivasti kyllä viilentää jalkoja, täytyy sanoa.
Just oli kyltti, että 2 kilsaa maali. Ei paha. Kyllä se tämäkin matka vaan loppuu. Ei auta mikään. Kun on kuinka hidas, niin silti ne loppuu. On äskeisenkin ne kovat tekijät varmaan niin painaa reippaasti juosten läpi. Hyvä kun pääsin kävellen siitä. Enkä päässytkään, jouduin ottaa tukeen. Viimeinen kilometri. Ei paha. Kohta perillä. Tää kosataan vettä. Tos viimeinen pieni ylämäki ja sit maali suora ja kättä ilmaa. Ai ai, olihan keikka. Saaks mennä vielä kierrokseen? Ei kerkeä tänkälle, mutta kerkeä vielä. Harri lähestyy maalia, hyvä Harri. Kati Karjalainen myöskin, jo on loppu suoralla. Ja maali määrittää. Se on siinä. Kuva somme persoonasta, kun ottaa kuvaa. Kuva kuvaajasta. Oi, mitä meni? Sitten mennään kattoo, mitä kaikkea tuota herkkuja täällä on maalis tarjolla. Ja täällähän on vaikka ja mitä. Ei, kiitos. Otan tällaisen. Tää on vähän hankalaa, kun ei pysty syödä mitään. Joo, hetken päästä. Niin totta, pitää hetki ventää. Ottaa tuosta missä ensin ja sen jälkeen. Vitsi, kun mä en käytä. Mä just haaveilen tuossa. Mä oon politon. Niin, en mä sitäkään. Ei. Mitä näissä on? Mehu. Urheilu. Jes. Mä otan tää. Kippis. Nyt äkkiä hakemaan varustesäilytyksestä, että saa kuivaa ylle ja palkkarin naamaa. Ja tullaan sen jälkeen vielä pyörähtää tuossa tapahtuma-alueella. Onneksi se vesisade loppuu. Vaatteet vaihdettu. Nyt palkkarinaamaa ja sit vielä pikkasen pyörähtää tuossa tapahtuma-alueella, niin katsoo, jos sieltä löytyisi vähän höpöttelyseuraa. Ja sieltähän löytyy, se on ihan varma. Oh, täällä alkaa palkintojen jako, mennään vähän väijyyn. Edes pikkusen. Skumpaa voittajalle ja sieltä löytyy myöskin stipendia, suuntokello ja niin edelleen. Ja osan ottaa totta kai seuraavalle vuodelle. Ja sitten ei muuta kuin kättä yhteen, hyvä yleisö. Raivo taas luodeeseen. Tässä 5 parasta hurjastelijaa miesten sarjasta. Ja oli paljon melkoinen kisa. Se oli kuulkaa siinä. Nyt on nää kekkerit nähty. Aika pitkään tossa vielä fiilistelin ja höpötteli ihmisten kanssa niitä näitä. Nyt mä kävelen tästä vielä palauttavana, niin semmoisen 1,5 kilsaa tonne automuseolle, mihin mä jätin auton parkkiin. Se tekee itse asiassa ihan hyvää tuon juoksun jälkeen.
Juoksu oli, kuten varmaan näittekin, niin aika raskasta. Ekat 3 kilsaa meni ihan kivasti ja sen jälkeen sai kyllä todella puurra hammasta, mutta sieltä tultiin juosten maaliin. Jonkun verran kävelinkin, mutta pääosin juoksi. Reitti oli märkä ja mutane, mutta hyvä, hyvin merkattu, loistava tapahtuma. Iso kiitos järjestäjille, vapaaehtoisille, huolloissa olleille, kaikille reitin varrella kannustaneille. Ja hei, kaikille teille katsojille, jotka mä näin tuolla reitin varrella. Aivan älytön määrä tuli tsemppejä, moikkauksia ja ties vaikka mitä. Se lämmittää. Ihan mahtavaa. Mitään tavoitettahan mulle ei juoksua ollut. Siinä meni joku 2 tuntia 48 minuuttia vissiin. Mä laitan sen tuohon, niin näet. Nyt mä jään varmaan auton alle, ellei jopa 2, mut ei se haittaa. Mitähän vielä? Ei kai siinä ihmeempiä. Nautitaan tästä keväästä, joka alkaa kääntyä jo pikkuhiljaa kesäksi. Kiva homma, jos jaksoit tsiigailla tänne asti. Pistä peukaloa ylös, jätä jotain kommenttia, tilaa kanava. Ja me nähdään, kuulkaa, taas seuraavalla videolla. Se on, moro!